Matka on alkanut. Kauapientä kutinaa vatsan pois. Se enteilee hyvää, sanotaan näin. Perheyhtiö on aika passeli tää homma, nimittäin saa kaikki kamat tuohon hollille ja homma toimii. Niin. Ottaa viisisti ennen kuin rehkimään. Siinä, mutta juna menee oikeaan suuntaan. Etelästä ei voi mennä kuin pohjoiseen. Perttu, kun se on tehnyt meille lähtöruuat. Siellä on lähtöpassit. Se on varmaan paskataan. Hyvä homma. Eli hernaria syyvään tuossa kohta ja sitten lähdetään kohti Leviä. Lapin porot pitää huolen, että ei poikia väsytä ratissa. Vai mitä, Heikki? Rock'n'roll. Joo, äsken katsottiin, että postilaatikko tien sivussa ja kohdalla hommat, että niin se oli poro. Sitä ei oikein malta nukkua. Pojat vielä unilla, mutta joudutaan aamupalan tekoon. Niin kuin varusteista näkyy, tänään on luvassa aikamoinen koettelemus. Vettä tulee koko päivän. Että siimat kirelee nyt korkealla. Saan sitten etä kohti. Fiilis on korkealla ja... Okei. Jees, itelläkin hyvä fiilis ja lähdetään näillä. Tämmöstä se olisi koko päivä, mutta ei mitään, lähdetään painamaan. Ei vaikka pikkusen ripsii, niin kyllä tässä tunnelma on vähintäänkin hyvin aurinkoinen. 10 päivää teettää lystiä ja haetaan eli kaikki hyviä kokemuksia. Nautitaan ennen kaikkea. Pöyrisjärven erämaa, 3. vaellus tällä porukalla. Ennen matkaa sanoa, että vähän pitää tuntua pahalta välillä ja näin päin pois. Niin Kasvatuksellista ei tullut pahalta. Vähän kostea hivakka, mutta askel kerrallaan kaikki on hyvin. Mennään eteenpäin. vettä tuli välissä ihan vaakatasossa ja sanotaanko, että sanat oli aika vähissä pojilla. Alussa läppälentiä, välissä sitten oli ihan pitempiä pätkiä, että ei juttua tullutkaan. Se nyt kuuluu asiaan, jos vettä tulee niinkin reippaasti. Siinä tarvottiin, onneksi varusteet oli kohdilla ja silleen niin kun tiedosti, että sateita on kovasti luvassa, niin silloin niin henkisestikin valmistautui siihen. Ja määränpää saavutettiin. Mitähän tuli kilometriä semmonen? Oliko peräti 18? tiedettiin, että siellä jonkinlainen hökkeli on, mutta ei mitään hajua, että onko se vielä kunnossa ja pystyykö siellä ylipäätään yöpymään. Mutta se oli onneksi siinä kunnossa, että siellä pystyi yöpymään. Vähän hiirenpaskuma pirtti, mutta jälleen kerran ryhmähenki korkealla ja se, että kyllä teki hyvää saada kattopään päälle. Ei tarvitse sateessa ruveta telttaa virittelemään. Siellä vietettiin ensimmäinen yö. Oikein jees. Illalla oikeastaan tehtiin vaan ruuat ja ruvettiin melko pian nukkumaan, että ei siinä isompia kyllä enää siinä kohtaa jaksanut. Syöttiin sapuskat ja ruvettiin nukkumaan ja keräämään voimia seuraavat päivät. Kyllä täällä on fiksaatu, eilen koetti pieniä välinetappioita. Se vanha kun on Jeesus-teippi, niin sanotaanko, että nyt on taas painoa puotettu kassista pois, niin on paljon helpompi jatkaa tästä eteen. Ettei tuu myyräkuume. Toinen päivä valkeni huomattavasti kirkkaampana, aurinko paistoi ja ehkä kelikin oli vähän lämmennyt. Aloitettiin normaalisesti aiemmilta reissulta opittuna, että aamupuurot ja kahvit siinä keiteltiin. Mä aamulla hetken kokeilin heitellä, puhutaan ihan 10 heitosta, että tosi vähän heittelin ja näytti siltä, että oli niin matalat rannat, että ei hirveästi houkutellut enempää kyseiseen hommaan, että ihan pienellä pistolla mentiin. Ja saatiin kamppeita vähän kuiviteltua siinä ja aika lämpimässä kelissä lähdettiin taivaltamaan. Ja keli oli paljon parempi kuin aiempina päivänä ja oli luvannutkin hyvää säätä. Siitä lähdettiin talsimaan sitten kohti Rautujärveä, se oli siinä meillä yhtenä etappina. Sinne suuntaan rupesi nousemaan hyvän näköistä tunturia. Tahti oli hyvä, päästiin vauhilla tonne 2 tunturin väliin ja pysäyttiin ruokatauolle komean
Tunturijärven rannalle siihen auringonpaisteeseen, saatiin kamat kuivamaan ja tiedettiin, että tässä voidaan tunti 2 aika rauhassa loikoilla ennen kuin tarvii lähteä jatkamaan matkaa. Ja itse asiassa mä taisin pari heittoakin heittää siinä. Ei rautuja havaittu, eikä juuri muutakaan liikennettä. 2 tunturin välissä siellä ja huomattiin, että aika tummia pilviä rupeaa siellä olemaan ja Ukkosjyrinäkin kuulumaan tuota. oltiin semmoisen pienen notkelman takana, että ei hirveän hyvin nähnyt pitkälle pilviä, mutta huomattiin, että pikkusen alkaa tummaa pilveä nostamaan sieltä. Ja sitten kuului jyrinää, näkyi vähän välähyksiä ja oltiin sille, että nyt alkaa olla kohta alkaa olla aika kiirus. Lähtee liikkeelle ja meinattiin, että kierretään ehkä se seuraava tunturi ihan kokonaan niin kuin idän puolelta, että päästä suojaan mahdollisesti, jos tosiaan se ukkonen sieltä kovasti nousee. no, päätettiin loppujen lopuksi. Siinä ihmeteltiin niitä kauniita ukkosrintamia ja pilviä, että no mennään kumminkin yli. Seuralle sen tilanteen kehittymistä, niin lopulta kavuttiin kyseisen tunturin huipulle ja nautittiin maisemista ja katsottiin, kun 2 erillistä ukkosrintamaa kiersi meitä eri puolilta. Ja näin päästiin turvallisesti tunturi ylittämään. Entä mitä nämä on? Kerropa. Tästä mun renkässä onkaan. Ei vaan mitä nämä on nämä, mitä tässä hengaa ja hitosti tässä meidän seurana. Tunturi ylitettiin ja siellä oli makeasti chiikailla tulevaa leiripaikkaa. Ja tänne päästiin ja löydettiin viimeisen päälle telttapaikka. Näin päin pois. Lähdettiin sitten laskeutumaan siinä into piukeana ja toiveikkaana. Ja Viimeiset säntäykset kohti tavoitejärveä niin taitettiin ihan hymyssä suin, kun keli oli hyvä. Ja kun päästiin perille, niin katsottiin rauhassa teltan paikka. Päätettiin, että kun tässä ollaan pitkä tovi, niin katsotaan kerrasta hyvä, ettei tarvitse vaihella ja löydettiin se hyvin pienen harjun päältä Ja huomattiin heti ekana iltana, että todella paljon on hyttysiä ja erityisesti polttiaisia. Joo, polttiaisia on erittäin paljon. Teltta on nyt pystyssä ja voi olla, että tämä ilta viitellään pitkälti siellä. Näitä on aika kipeästi. Ei jatko. Mutta joo, kerron se näinkin päin, että aiemmin ei ole ollut yhtä. Niekäsä oli tultava toimeen ja kuitenkin siinä ilta viitettiin ihan rennosti, syötiin ruokaa ja mentiin nukkumaan. mielenkiintoinen herätys, ensimmäinen tämmönen niin kuin leiriaamu. Tatu taisi nousta ensimmäisenä sieltä ja taisi tokastakin, että eihän täällä helkkari näe sitä vierestä järveä, joka on tuossa muutaman 10 metrin päässä, että niin kova usva oli. Tänään on varmaan tämmönen rennompi päivä kyllä. Sieltä tuli pullat. Pullat uunissa. Kaikki osa-alueet kunnossa. Lähdettiin kokeilemaan kalastusta, heiteltiin siinä oma aikamme. Kyllähän siinä jotakin tärppejä taisi olla. Hyvä. Pari kalaa tosissaan siitä saatiin alamittaisia, että semmosia 40 sentin taimenia sieltä löytyi. Älyttömän virkeitä ja kauniita tapauksia, mutta mitta ei vielä riitä ruuaksi, joten päästellään pois, mutta onnen kauniita ja tapahtumia riittää. Kova onnen kalamiehen tietenkin ensimmäinen heitto, niin lukkoleikari paskaksi ja ensimmäinen lotto ahdi antimiksi, mutta mikäs siis oli haastava päivä. Tärppejä tuli yhden sai ylöskin siinä, mutta taas kaverit vie pidemmän korren. Syöpöttelemään lähdettiin siinä päivän mittaan ja Heikki lähti sitten tonne tunturiin. Siinä kohtaa tympäs sen verran tuon kalastaminen, niin lähden vallottamaan tuo matto aivan. Minä ja Tatu jatkettiin vielä kalojen etsiskelyä. Saatiinkin ihan näppärästi pieniä kaloja sieltä ylös. Iltaa kohti lähdettiin vielä kaikki 3 porukalla kokeilemaan kalastaa. Vielä ei ollut saatu ruokakaloja, kaikki oli ollut alamittaisia. Niin sitten siinä kesken rauhallisen heittely. Sieltähän taimen enkat pärähti meikäläiselle ja Hortolle. Nice! Onko video käynnissä? Kyllä kuvaa tulee. Horton taimen enkat paukku siinä. 1,73 kiloa 59 senttiä. Todella nätti taimen ja muutama hurraa-huuto saattoi päästäkin ilmoille siinä ehkä jonkun kirosanan kerran. Itse siinä sitten lähdin jo taaksepäin tulemaan. Itse täräyttelin sitten vielä, että no heitetään tuohon, niin sieltähän narahti ihan hyvän kokoinen kiinni ja siitä nykästiin rantaan, niin sekin oli semmonen karvan alta pienempi mitä Hortolla. Mutta hieman ehkä laiskan vastuksen antoi, mutta mittakala
tosissaan semmonen 1,6 kiloinen pyöreästi. Ruvetaan jatkamaan ja suoraan tonne sateenkääreen päälle. Eipä siinä, pistettiin osa kaloista kraavisuollaukseen, osa paisteltiin. Siellä paistuu taimen. Maestron kommentit. Saatiin hienosti kalaa ja nyt paistellaan niitä. Aika monen härdelli on käynnissä, mutta tuotte sitten palakitteen, nimittäin veikkaan, että odotettavissa on aikamoinen herkkuiltapala. Rock'n'roll. Kokkikorner kakkoseen. Paikalla. Täällä meillä on perunamuusia. Kyllä, täällä on perinteinen Lapisti Pojuan perunamuusi reseptillä. Täällä on semmosia hyviä köntsiä, voi silmiä, niin Ei voi epäonnistua. ei voi epäonnistua. Täällä meillä on kermakastiketta. Antaa se olla vielä rauhassa. Siellä. Meikäläisen päivä oli haasteellinen, mutta päivä kuluu mukavasti tuolla tunturin lailla. Huippu ees näy. Huipulla oltiin. Lähdetään hakemaan kalaonnistumisia seuraavana päivänä lisää. Kaikki hyvin. Rock'n'roll. Mimosen päälle. Kantterille lämmin kuppi. Graavitaimen voileipää ja valkosuklaamansikkapuuroa. Itse maestro teki meille suolakalaa. Kyllä. Nauttii nyt vain puuroa. Laihiksella mennä. Taisi olla hieman tuulista keliä siinä aamussa. Meikäläinen päätti jo aiemmana iltana, että seuraavana aamuna lähdetään kahtelemaan tunturiin vähän maisemia ja vähän emmin, että lähdenkö sitten kalaan vai kävisinkö hänen mukana kuitenkin. Ja päätin lopulta, että no säätiedotukset on hyvät sekata ja lähdettiin sitten kahdestaan perutokaiset talsimaan ylös. Muutamia riekkoparvia siinä havaittiin matkan varrella ja nautiskeltiin maisemista hyvää tovi siellä ja siirryttiin alaspäin kalastamaan, mutta se loppupäivä siinä niin tasaisesti pientä taimen saalista. Meillä löytyy onneksi varakappale ja tuntuu olevan jälleen kerran se väri, millä nostetaan kalaa. Pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. Itselleni onnekkaasti siellä vielä täräytteli semmonen 60-senttinen taimen vielä ja illan päätteeksi niin mehän löytiin se sitten Taimen soppa. Se pieniä köntsiä. Tämä kaasu meikelle. Joo. Suunta on tuolla. Siellä on viimeksi käynyt Palkkerella vähän reilu 7 vuotta sitten. Määrittelemättömässä paikassa. Viitospäivä. Määränpäin oli Suukisjoki. Siellä 7 vuotta sitten käytiin tuttavan kanssa pyörähtämässä. toivekkana lähdettiin liikenteeseen ja oltiin aiempana iltana ja päivänä katseltu vähän reittiä, minkä näköistä meillä siellä on eessä ja tiedettiin, että paljon on suota mitä pitää kierrellä ja haastavaa maastoa todennäköisesti. Ja se oli melkoinen taivallus jo itsessään sinne joelle. Aikamme siinä vaellettua ja karttoja ja GPS tutkittua, niin päästiin Suukisjokiin varteen ja pitki päivää komeassa säässä saatiin kalastella erittäin kapeita ja kaunista luonnonjokea. Siellä tuli kalatapahtumia enemmän kuin tarpeeksi. Jälleen kerran pientä, mutta tärpperit.
pientä tammukkaa ja harjusta. Aika tasapuolisesti kaikille. Ja Perkelekö monta? Ei oo pientä. Jep, se on heti erilainen. Alright. Näin pyydettiin harjassa. Heti kun aletaan suorittamaan, niin siellä on hommat vituin. kalasteltiin hyvä tovi, tehtiin ruokaa siellä vähän alempana sitten joilla ja pikkuhiljaa taivallettiin sinne asti, missä aikana Heikki oli leiriytynyt ja Heikki kertoi, että kovasti oli nostalginen hetki päästä näkemään kyseinen leiripaikka vielä kerran. 7 vuoden tauon jälkeen, niin enpä ole silloin arvannut, että kotikylän ukkojen kanssa tänne samalle paikalle päätyy. Tämän jälkeen vettä alkoi tulla taivalta taas aika kovasti. Nyt lähdetään leiriä kohti. Mitkä on tunnelmat? Tehdään tapahtuma-rikas päivä jälleen kerran. Varsinkin. Pikku sateen ropsautus tähän vielä paluu taivallukselle. Mikäs tässä? Tiedätte, että matka on reilusti ja niinhän sitä tosiaan olikin joku 1,5 tuntinen siinä saatiin nimittäin vaeltaa. Ja leiriin päästiin, tavarat kuivamaan ja tehtiin iltaruoka. Kippa on täynnä. Reilukantse voita, perunapurja kuumaa kuppia, pari kappaletta ja 1 kevätsipuli krutonkien kerä. Galat perä ja kippa porisemaan, niin ai että. On hyvä. On hyvä. Mutta sitten aika pian oltiin kyllä telta hellässä huomassa kaikki ja siinä oli kyllä touhun täyteinen päivä käydä tuolla muttu tuolla viereisellä joella. Päivä numero 6. Pettymistä leiripäivää niin sanotusti tässä. Nukuttu rauhassa sinne lähemmäs puolta päivää melkein ja aamurutiinista pidetään silti kiinni. No niin. Voltti pelaa. Tänään on otettu vähän iisimmin. Pääsääntöisesti leiriympäristössä nautittu olostamme. Pertun kanssa käytiin katsoa vähän yhteyksiä tuosta leirin takaa, että minkälaisia yhteyksiä ulkomaailmaa sieltä oli ja saatiinkin jopa säätiedot napattua, että ihan kelpo homma. Ja Löydettiin tämmöisiä. Saadaan illalla kun on loirinuotiot pystyy. Ja Leiripäivä, kuten sanoin, niin ensin olisi olla kirjaisen rauhassa ja karkkipussi loppuun. lepopäivä. Sitten kävin vielä haastamassa Maattujärven hissukseen, menin tuonne toiselle puolen, kaverit jäi tänne leirin puolelle ja aikani nakeltuaan siellä, niin löytyyhän vihdoin se kunnon taimen sieltä ja hyvän patlen sai sinne aikaan. Ja Heikillä on siellä vastarannalla kalaa kiinni. Pertun kanssa kierrettiin vielä tässä iltapäivän jälkeen tuo järvi, mutta aika hiljasta oli varsinkin omalta osalta pari tärppiä ainoastaan. Pertulla oli useita seurimoita ja tärppejä siinä, mutta ylös asti eivät suostuneet tulemaan. Että Lävistys silmä. tämä ilta nyt vietetään ilman ruokakaloja, mutta onneksi eväitä löytyy ja ei sillä tavalla ole siinä mielessä pitää ongelmaa. Ja tämä ilta nautitaan Noskin ääressä ja pojat siellä vähän valmistelee pikkuhiljaa tuossa kameran takana noita ruokia. Kiva katsella, kun voi itse vaan höpistä tässä ja pojat pistää kaiken valmiiksi. Ja ei mitään, nautiskelemme illan. Keli on aivan ihana, vähän tuuleksi ja pikkusen viileä, mutta ei ota valittaa. On oikeasti loppuunsa ollut tosi mahtava viikko tällä hetkellä Pöyrisjärven erämässä ja ei mitään, nautitaan vielä viimeiset päivät ja
lähdetään vaeltaa kohti Renaultia ja myöhemmin Ylitornialla odottavaa loppukevennysmökkiä. Seitsemäs päivä. Oltiin katsottu aiemman aamun sääennusteen perusteella, että sateita on luvassa, joten pidetään niinku semmonen telttapäivä. Mikä siinä pelata korttia, rupaatella, kuunnella musiikkia, ennen kaikkea vaihtaa ajatuksia ja välillä olla ihan hiljaa. Ja varmaan se päällimmäisenä, että pitää tuntua myös välillä vähän tylsältä. Tekee erittäin hyvää ihmisluonnolle. Kuulosteltiin, kun sateet ropisi teltan kattoa vasten. Yeah. Viimeistä leiriaamua tässä leirissä. Valumat karttaan. Aamulla sitten lyötiin leirikasaan. Terve. Millä fiiliksillä? Mikä tässä? Satien kohta. Olisiko peräti ollut 10-11 aikaa, kun sitten oltiin jo liikkeellä ihan. Tavarat oli rinkassa ja kaikkea. Rinkat oli keventynyt huomattavasti, että arvioitiinkin noin, että 5 kiloa oli puhunut painoa pois rinkasta ja varmaan miehiltäkin. Pitkille vaelluksille ehdottomasti muistakaa ottaa mukaan suklaapatukoita. Nopeita energiaa. Ja tulee hyvä mieli. Eikö niin? Paistaa. Joo, just saavuttiin Hirvasjärvelle ja päädyttiin pitämään sadetta, kun saatiin toi teltta halulleen tässä näin. Täällä sitä Siellähän toinen kamerähti. ajoitus pelaa taas. Kyllä. Vartti kerettiin, 10 minuuttia kerettiin laittaa teltta, niin vettä tulee kuin aisaa, mutta ei se mitään. Säännöstöt on persistä tälläkin kertaa. Piettiin sadetta ja illasta se sitten hellitti ja tehtiin mukava leiri siihen. Ei mitään nyt kummasampaa, semmoinen mukava leiri. Ruvettiin itse asiassa istumaan vaan iltaa ja pistettiin pikku nuotiot pystyyn. Joo. Vähän voimakasta, mutta ei se haittaa. Hoivamiehille voimakahvit. Harvoin menee 10 päivää, tai nyt 8 päivää tänään on, mutta harvoin menee näin nopsaa. Koko ajan puuasteltu. Erilaisia taikoja ollut kaikkea. Täytyy sanoa kyllä, että erittäin onnistunut reissu tähän mennessä. Teltteen Kristus sille pikkusen puolitiehen, niin sehän rupesi kosteus hiipimään sinne teltan sisällä. Ja se viime yönäkin vaan vähän vettä ripsautti vielä. Siellä on telttaa ja laavukangasta kuivumassa ja siellä on footprinttiä ja sisätelttaa yläkädessä. Ja Heikkikin on tuossa keskellä pienarta kuivumassa. Meikäläinen pysyy kuivana koko yö. Aseveli Hyvönen vähän pääsi kastumaan, mutta pitää valinta poteroon sijainti oikein, niin ei saa sitä. No näinhän se on nimenomaan, että tämä on tämmöistä pientä kilpailua välillä. Ihan justiin ollaan lähdössä ja tavarat on rinkossa ja ne on kuivia toivottavasti. Ja aika haikea fiiliksi lähdetään, nimittäin tavoitteena on tänään päästä pois tältä erämaasta ja mennä sinne auton viereen majoittumaan ja aamulla lähteä sitten kohti loppukevennystä. Mutta kysytäänhän pojilta, millä fiiliksillä ne on. Ei mitään heikkoutta, että erämaa on antanut ja erämaa on ottanut ja nyt on aika poistua tältä hyväilystä. Joo. Aika lailla voisi allekirjoittaa poikien väitökset, että näillä mennään. Ihan kiva palata jo tuonne sivistyksen puolelle. Jos vertaa tätä vaellusta 2 aikaisempaan vaellukseen, niin tämä muistutti huomattavasti enemmän sitä ensimmäistä kuin viimevuotinen reissu. Et
niin kuin eka vuosi, se oli monella tapaa tosi rankka ja henkisesti semmoinen, että se yllätti monella tapaa. 3. vaellus lisättiin muutamalla päivällä vaellusaikaa ja matkaa erityisesti. Se oli melkein 3/3 lisää aiempien vuosien vaellukseen ja tosiaan oli se ensimmäisen päivän täyssadepäivä ja sen semmoista, niin siinä oli monesti oli hetkiä, mitkä niinku ihan tosissaan haastoi henkisesti ja fyysisesti. Haasteesta selvittiin. Sanotaanko, että nyt jokaisella on sen verran kokemusta, jokainen ymmärtää ja osaa toimia niin kuin meidän ryhmässä ja meidän ryhmä on hioutunut. Jokainen tietää, missä omat vahvuudet ja missä omat heikkoudet ja semmoinen turha säätäminen on ehkä jäänyt pois. Helppo tehdä hommia, kun pelihuumori pysyy korkealla, vaikka välillä tuntuu vähän pahalta. Ylipäätään se, että kukin meistä pystyy about se 10 vähän reilukin päiviä antamaan kalenterista myöten, niin pyhittään tämmöisille reissuille, niin kertoo, miten tärkeää hommaa tää meille kaikille on. Tämmönen munat pataan. Piti savustaa, mutta ei tullut savusteta. Oikein hyvä. Vaikka ollaankin jo vaihdettu siviilikampetta päälle, niin pidetään huoli siitä, että loppuuko Suomesta huomenna, joten ei tää hommasta liian mukavaa. Teltta on pystytetty Muonion metsiin ja täällä Heikin kanssa vielä iltaihmettely käynnissä. Heikki ottaa pari kuvaa tuossa. Vielä viimeiseen asti teltta öitä. Ja olutta ei oteta ennen huomista. Se on selvä peli. Nyt suihku! Via Dolorosa.